Oho! Tämä ei ollut se vielä, mitä me niinku jahattaa tämä haaki. Nyt vähän tätä. Heittoperho uitotekniikkaa. Ja mulla on nyt tässä slow sink, eli tämä on semmonen vähän niinku, että tätä pystyy poppermaisesti. Se uppoo hyvin hittaasti. Se pystyy vähän niinku härkkimään. Voi antaa upota ensin. Se pikku nykkäyksiä vaan tehdä nui. Mutta minä uitan tätä sillä, että veenpintoo pitkin, vapaa pystyssä. Noin vähän niinku popperia. Vähän niinku popperia tuolla pomputa. Siihen ottaa. Tai sitten antaa vaan upota. Ja välillä tekee vaan pikku. Silloin se tulla hittasti, tulla oikein hittasti. Tulloo tuota pealle. Ja se tulloo lumpeten välistä tuolta ja ihan vaivatta, että lumpeten seassa pystyy välistä uittelemaan, että se ei tartu sinne kiinni. Ja sitten jos meillä olisi tässä nyt fast sinkki, eli se nopeasti uppova. Eli nyt jos tässä meillä olisi fast sinkki, eli se on se nopeasti uppova malli, niin sitä uitetaan tuossa sillä, että annetaan vajuta vähän aikaa. Ja kolme noppeita kellosta. Kolme tai kaksi. Pikku taako ja tuas kolme. Pikku taako ja tuas kolme. Pikku taako, tuas kolon. Ja voi rytmiä muutella, että välillä kaksi ja vaikka neljäkin. Ja ite voi, tälle perholle nyt ei periaatteessa ole semmoista kiveen kirjoitettua tyyliä. Tästä voi ite hakkea ja testailla eri lailla. Ja näin. Käs. Haakia siellä. Puhaahan siellä. Aika syvää vetäs. Nälkäinen oli kuha tällä kertaa. Tuosta minä vähän nyt haakisetti, niin nihoton Octopride 026. Siiman tuikko siihen ja Mikaron 35 senttisen tuommoisen perukke. Tuommoisen. Tuo 35 senttinen peruke riittää hyvin, koska aika paljon tullut noissa pintupoja heitetty ja niissä itsessään tuo vaijeri on noin pitkä, että se kyllä riittää. Riittää se pituus silloin hyvin. Aika läheltä iski tuossa. Joo, eli tämä oma tekele on niin vihreä piä. Se keskellä on mustoa, karvoa. Persissä, hännässä on mustoa, karvoa, hoppeita ja kultaisia tinseleitä. Se on ihan hyvä. Kyllä se on ihan houkuttavan näköinen peli kyllä. Ja omma. Tämä tuntuu hyvältä kuin omma. Omman tekeelle se otti. Jes. Oma tekemään perä. Tähän haaki takasi.
Kuhahan se on. Koikkeku. Vaihan tuota viehettä, niin kato heti otti. Jikin, mutta erilaisen. Joo, se välillä on tarkka tämä kuha. Että. Joo, ihan komien kokoinen kuha. Joo, siinä joku mies jäi kahtomaan tätä kalastusta. Se vähän eppäl sitä, että minä suanko minä tästä kuhia. Olisikohan sillä kuhaa tuossa? On. Sen verran muuten tuossa, niin minä laitan nyt nuo valaikoset siivet tuohon. Tuossa, niin siitä tuli se Flying Fish Hunter, niin mä saattaa olla haaki. Aika niinku tiukemmin vienttä. Kuhaa se on perkele. Katokke. Oi, ai, ai, ai. Hyvän kokoinen. Flying Fish Hunterilla on tosiaan nyt saanut siivet laiton siihen, niin West Tarpin mä kuunnan, että minä 15 minuuttia tästä kolme jo vetään. Ihan hyvin. Hyvin on syönillä. Tuolla muuten haaki. On mulla tuossa nyt peruke, jos... Tuo on tommonen ohut. Vaikka sitä, se ei näe tuolla veessä ollenkaan tuo peruke. Nyt on! Olisikohan tämä... En tiiä, vaikkei sanottu. Kyllä tämä saattaa kuha... On tässä paa... Nyt on paennoa kyllä. Ihan hyvin. On tämä ehkä haaki, on tämä haaki. On se haaki. No niin, sinähän pannettiin päätä suoraan haapiin. Ihan venneen vierestä iski. Ja ihan sama Flying Fish Hunter. Sekki haki lähtee, hyvää ruokakalaa. Voi vittu. Se oli isompi jo. Ja se iski omaa tekemään tuossa spintupäimalli. Mä pyrstö on niin ärsyttävä värin, että minun omia silmiäkin ärsyttää, kun minä tässä katson tätä. Kyllä nämä spintupait vaan, niin kyllä nämä toimii. Ekkä, että mulla on mukana, mulla on mitään muuta spintupeja ja omia mallia, valmiita mallia ja jikejä. Mitään muuta ei tarvi. Mitään ärsyttävää uinti kuule haavele tämä. Ja tuo väri, nimenomaan tuo oranssi, tuommoinen rääkkeä, tuo pyrstö, niin kylläpä haakkeen nimittäin ruppee vituuttamaan, kun tuo tullo etti. Noffen. Oh, vähän sitä tuli. Pistetään takaisin tuo. Joo, se oli tämänkertainen kalastusjakso ja tässä oltiin tuossa täällä sillalla, missä aina käydään välillä. Ja, jokuhan kysyi tuosta sillan korkeudesta, niin se on matala, jos minä menen venneellä tuohon alle ja no, rupeen seisomaan, niin minä pystyn käällä koskettamaan tuota sillan siltoa, että ei se sen korkeampi ole. Joo, ja sitten syyskuun tuolla loppupuolella varmaan tullut sitten reissu
kalastusreissu tiettyyn paikkaan. Minä en sitä paljasta vielä, että sen jättä sitten kun siltä tullut videota, että missä minä lähden käymään ja siellä sitten kalastellaan ja piästään niin vähän ihan niin erilaisiin ympäristöihin kalastamaan. Mutta se sitten aikanaan ja mutta kuitenkin niin on kyselty, että tullako reissuja muualle, niin vastaus on siinä ja ei mitään. Lopetellaan kalastusvideo nyt ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.